Markuksen evankeliumi luvusta 8, jakeet 1-26. Jeesus ruokkii 4000 miestä. Siihen aikaan oli taas kerran koolla paljon ihmisiä. Kun heillä ei ollut syötävää, Jeesus kutsui opetuslapset luokseen ja sanoi, minun käy sääliksi näitä ihmisiä. He ovat olleet luonani jo 3 päivää, eikä heillä ole mitään syötävää. Jos lähetän heidät kotiin nälkäisinä, he uupuvat matkalle. Monet heistä ovat tulleet kaukaakin. Opetuslapset sanoivat hänelle, mistä kukaan täällä asumattomalla seudulla voi hankkia leipää näiden kaikkien ruokkimiseksi. Paljonko teillä on leipiä? Jeesus kysyi. He vastasivat, 7. Jeesus käski väen asettua istumaan. Sitten hän otti ne 7 leipää, lausui kiitoksen ja mursi leivät ja antoi palat opetuslapsille. Opetuslapset jakoivat ne sitten kansalle. Heillä oli myös muutama pieni kala. Jeesus siunasi kalat ja käski tarjota nekin. Ihmiset söivät kyllikseen ja tähteeksi jääneitä paloja kerättiin 7 korillista. Väkeä oli noin 4000. Kun Jeesus oli lähettänyt heidät pois, hän kohta nousi opetuslasten kanssa veneeseen ja meni Dalmanutan seudulle. Jeesukselta vaaditaan merkkiä. Fariseuksia tuli välttelemään Jeesuksen kanssa. He vaativat häneltä merkkiä taivaasta, pannen näin hänet koetukselle. Jeesus huokasi syvään ja sanoi, miksi tämä sukupolvi vaatii merkkiä? Totisesti tälle sukupolvelle ei merkkiä anneta. Ja hän jätti heidät, astui taas veneeseen ja lähti vastarannalle. Jeesus nuhtelee opetuslapsia ymmärtämättömyydestä. Opetuslapset olivat unohtaneet varata leipää mukaansa. Heillä oli veneessä 1 ainoa leipä. Jeesus puhui heille vakavasti. Olkaa varuillanne, varokaa fariseusten ja Herodeksen hapatetta. Mutta he vain puhelivat keskenään siitä, ettei heillä ollut leipää. Jeesus huomasi sen ja sanoi, miksi te puhutte siitä, ettei teillä ole leipää? Ettekö vieläkään ymmärrä? Ettekö käsitä? Onko teidän sydämenne paatunut? Onhan teillä silmät, ettekö te näe? Onhan teillä korvat, ettekö kuule? Ja ettekö muista? Kun jaoin ne 5 leipää 5000 ihmiselle, kuinka monta täyttä korillista te keräsitte palasia? 12, he vastasivat. Entä kun jaoin ne 7 leipää 4000? Kuinka monta koria te silloin keräsitte täyteen palasia? He vastasivat, 7. Jeesus sanoi heille, ettekö te vieläkään käsitä? Jeesus parantaa sokean Betsaidassa. He tulivat Betsaidaan. Siellä Jeesuksen luo tuotiin sokea mies, ja häntä pyydettiin koskettamaan tätä. Jeesus otti sokeaa kädestä ja vei hänet kylään ulkopuolelle. Sitten hän sylkäisi miehen silmiin, pani kätensä hänen päälleen ja kysyi, näetkö mitään? Mies avasi silmänsä ja sanoi, minä näen ihmisiä. Näen ikään kuin puita, mutta ne kävelevät. Jeesus pani uudestaan kätensä miehen silmille, ja nyt tämä näki tarkasti. Hän oli täysin parantunut ja näki selvästi kaiken. Jeesus lähetti hänet kotiin ja sanoi, älä edes poikkea kylään.